lies about. Mä tiedän kyllä miksi ne ei muuten ottanutkaan sinua sinne. Miksi sä satana näin? Katso sitä paitaa. Saadaan sinisiruusu. Saadaan sinislenkki elppaa vääntänyt koko elämän. Pistetään pelloon saadaan oma lenkki vetämään sen jälkeen. Sä menee hänen hautajaisiin pistä sinisen ruusuun. Saadaan paidan täyteen. Siellä on elppaa vaimo, siellä on elppaa. Ei ollut muuten elppaa vaimo siellä. Ei ollut muuten elppaa vaimo. Hän on lähtenyt. On reisottu. Elppa rahoja mennyt. Heti kun hautajista tulee, niin ei kun mennä lähti tuohon päin. Joo, se lähti aikaisin. Niin, mutta hän tiedä sen tulevan nopeasti. Ei se varmaan niin oo kuullut. Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Hän on makkaraystävä. Hän oli. Makkara tehtaalle. No ei kaikki. Jos siitä kohta tulee jonkun näin juomaan. Jaha, oletko sinäkin turruttamaan sun päässä, että unohtuu hetkeksi, mitenkä kaahea paikka tämä maailman loppujen lopuksi on? Mä en tiedä. Mä olin niin siellä. Mulla ei oo mennyt Jaa, että siitä otetaan niinku vähän kolmannellekin jalalle. Aamulla herään ja katson sua silmiin. Tallentamista hetkittää filmiin. Paljonko minä voin sulta pyytää? Paljonko voin sulle Olutpulle. Se on niinku nainen. Et se kannattaa nuorten aina.